Eduskunnan täysistunto toimitetaan nimenhuuto. Valtioneuvosto on 13. helmikuuta tänä vuonna antanut hallituksen esitykset 6-9 näiltä valtiopäiviltä. Eduskunnalle ovat saapuneet vastaukset 16 kirjalliseen kysymykseen. Eduskunnalle on 12. helmikuuta 2020 toimitettu kansalaisaloite 1/2020 koskien lentoveroa. Tiedusteluvalvontavaliokunta on valittava valiokunnan jäsenyydestä vapautetun Sofia Wikmanin tilalle uusi jäsen. Tiedusteluvalvontavaliokunnan täydennysvaali toimitetaan tiistaina 18. helmikuuta kello 14 pidettävässä täysistunnossa. Ehdokaslistat on jätettävä keskuskansliaan viimeistään 18. helmikuuta 2020 kello 11. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään lakivaliokuntaan. Keskustelu, edustaja Rantanen. Arvoisa puhemies, ambulanssin ensihoitaja... Odottakaa hetki. Arvoisa puhemies, ambulanssin ensihoitajaa puukotettiin 23 kertaa Uusikaupunki huhtikuussa 2013. Hoito-opiskelija ryösti aseella uhaten ambulanssin hoitolaukun Hollola lokakuu 2014. Ambulanssin uhkaajilta löytyi ase ja räjähteitä Kuopio syyskuu 2014. Nämä esimerkit eivät ole keksittyjä, vaan aivan todellisia uutisotsikoita. Uhkailu, haukkuminen, huorittelu, töniminen, lyöminen ovat arkipäivää ensihoidossa. Väkivallan uhka on todellinen, menehtyneitä ei ole, mutta osumat ovat arkipäivää, totesi myös ensihoidon esimies Päivi Heikkinen 6. helmikuuta Kainuun Sanomissa. Arvoisa puhemies, ensihoidossa sattuu vuosittain useita satoja uhka- ja väkivaltatilanteita. Väkivalta ilmenee uhkailuna, nimittelynä ja pahimmillaan fyysisenä päällekäymisenä. Suurin osa väkivaltatilanteista tapahtuu ensihoidossa päihtyneen potilaan hoidon yhteydessä, ambulanssissa, potilaan kotona tai ulkona. Tyypillisesti väkivaltaisesti käyttäytyvä henkilö uhkaa ensihoitajaa sanallisesti tai tuottaa fyysistä väkivaltaa lyöden, tönien tai uhkaa jollakin aseella. Pelastuslaitosten kumppanuusverkosto on tilastoinut vuodesta 2014 lähtien henkilöstön kokemia uhka- ja väkivaltatilanteita. Lähes joka vuosi kasvua on ollut noin 15–25%, ollen vuonna 2019 jo 375 kappaletta. Pelastuslaitoksen kumppanuushankkeen tilastoista on nähtävissä myös vakavia vammoja aiheuttavien tapahtumien kasvu vuosittain, ja tämä on erittäin huolestuttavaa. Vuonna 2019 henkilöstö laati 30 rikosilmoitusta poliisille, mikä on yli puolet enemmän kuin vuonna 2018, mutta rikosilmoituksia tehdään erittäin harvoin tapauksiin nähden. Fyysisten vammojen lisäksi nämä aiheuttavat aina henkistä kuormittavuutta. Suomen ensihoitoalan liiton vuonna 2018 tekemän kyselyn mukaan yli 90% vastaajista ilmoitti kokeneensa uhka- ja väkivaltatilanteita. Tämä kysely kertoo sen, että tapahtumia on enemmän kuin niitä tosiasiassa ilmoitetaan työnantajalle saati poliisille. Arvoisa puhemies, tällä lakialoitteella pyritään siihen, että ensihoidollisessa tehtävässä oleva henkilö riippumatta ammattinimikkeestään rinnastettaisiin rangaistuksen mittaamisessa virkamiehen. Aloitteen teksti on laadittu siten, että se kattaisi ensivastetehtävissä olevat sekä siirtokuljetuksia tekevän henkilöstön. Pelastusala ja ensihoitajat toivovat rangaistusasteikon koventamista, vaikka väkivaltaa ei tokikaan saada tällä kokonaan poistettua. Rikokseen liitetyllä rangaistusasteikolla voi olla myös ennaltaehkäisevä vaikutus. Uuden pykälän nojalla annettavalla tavallista pahoinpitelyä ankarammalla rangaistuksella olisi lisäksi merkitystä työssä olevan ensihoitajan koskemattomuuden korostamisessa. Kunnioitus ensihoitajia kohtaan on rapautunut. Ennen vanhaan oli itsestään selvää, että ambulanssia ja ensihoitajia pidettiin auttajina, ei sylkykuppeina. Nykyään ensihoitajan työasusta saattaa päinvastoin provosoitua ja kiitoksen sijaan auttaja saa nyrkistä. Arvoisa puhemies, useissa muissa maissa väkivalta ensihoitajia kohtaan on säädetty erityisen rangaistavaksi.
Isossa-Britanniassa, jossa uhkatilanteet ovat myös olleet kasvussa, toteutettiin lakimuutos vuonna 2018, jonka nojalla ensihoitajia ja muita pelastusalan henkilöstöä kohtaan väkivaltaan syyllistyneiden maksimituomiot kaksinkertaistettiin. Sikäläisen oikeusministerin mukaan ensihoitajan kimppuun käyminen ei ole yksittäistapaus, vaan hyökkäys järjestäytynyttä yhteiskuntaa vastaan. Victorian osavaltiossa Australiassa hyökkäys ensihoitajaa vastaan on luokiteltu ykkösluokan rikokseksi muun muassa raiskauksien ja murhien kanssa vuodesta 2018 lähtien. Tämäkin lainsäädäntömuutos on ollut seurausta vakavista hyökkäyksistä ensihoitajia kohtaan. Naapurimaamme Ruotsin kehitys on huolestuttavaa. Hyökkäyksiä tapahtuu sinisillä vilkuilla varustettuja viranomaisia kohtaan. Euroopassa onkin yleistymässä termi blue light sabotage, jolla tarkoitetaan tilanteita, jossa joku esimerkiksi tekee perättömän ilmoituksen hätäkeskukseen, jonka avulla paikalle halutaan saada sinisten vilkkujen viranomaisia. Tämän jälkeen viranomaisia sabotoidaan kivittämällä, heittelemällä pulloja tai ampumalla heitä kohti ilotulitteita. Ruotsissa on tämän vuoden tammikuusta lähtien ollut voimassa laki sabotaasia sinivilkkuja vastaan, jonka perusmuotoisesta teosta maksimirangaistus on 4 vuotta vankeutta ja törkeästä tekomuodosta maksimi on peräti 18 vuotta vankeutta. Lisääntynyt väkivalta ei kosketa vain ensihoitoa, vaan myös poliisi ja pelastusala on raportoinut asiasta. On hyvä huomata, että pelastusalan ammattipiireissä varoitellaan Suomen olevan noin 10 vuoden päässä Ruotsin tilanteesta. Arvoisa puhemies, olen työskennellyt ensihoidossa jo vuonna 1997, uskomatonta kyllä, ja vakuutan teille, että maailma on muuttunut noista ajoista. Silloinkin uhkaavia tilanteita oli, mutta ei lähellekään siinä määrin kuin tänä päivänä. Pelastuslaitokset havahtuivat ensihoitajien työssä kokemaan uhkaan ja väkivaltaa vuonna 2012 kuntakymppikyselyn myötä ja alkoi kehittää niin tilastointia, ohjeita, koulutusta ja varustamaan henkilöstöään paremmin. Työnantajat kautta Suomen ovat nähdäkseni tehneet parhaansa omilla resursseillaan parantaakseen ensihoidossa työskentelevien turvallisuutta. Nyt on lainsäätäjän aika tehdä oma roolinsa. Lainsäädännön tulee heijastella muuttuvia aikoja. Valitettavasti Suomikin seuraa sitä globaalia trendiä, jossa ensihoitajat joutuvat työssään yhä useammin ja yhä vakavampiin uhkatilanteisiin. Meidän ei pidä jäädä odottamaan sitä ensimmäistä tapausta, joka saattaa koitua jonkun ensihoitajan viimeiseksi. Paljon puhutaan toimintaympäristön muutoksesta. Puhuminen ei riitä, vaan ajan ilmiöihin on tehtävä toimenpiteitä. Ensimmäinen askel on saattaa väkivallasta annettavat rangaistukset sille kuuluvalle tasolle. On selvää, että tämä ei riitä, mutta lakimuutos olisi ensimmäisen askel siihen, että me lainsäätäjät annamme viestin, meillä ei hyväksytä auttajiin kohdistuvaa väkivaltaa. Sille on nollatoleranssi, ja jos syyllistyy, yhteiskunta todella paheksuu toimintaa. Tehy, Suomen ensihoitoalan liitto, Suomen palomiesliitto, Suomen sopimuspalokuntien liitto ja vuoden ensihoitajat ovat vedonneet, että me säätäisimme tämän lain yhtenä toimenpiteenä ensihoidon työturvallisuuden parantamiseksi. Vuoden ensihoitajat julkilausumassaan toivovat lisäksi, ettei tämä asia kaadu puoluepolitikointiin. Tämä on meidän kaikkien yhteinen asia. Arvoisa puhemies, vetoan teihin, hyvät edustajakollegat ja Marinin hallitus, kaikkien ensihoitotyötä tekevien puolesta, että tämä laki viimein vuosien jälkeen viedään maaliin ja viimein arkemme turvaajien koskemattomuus ja sen loukkaukset ovat tekoja, joita yhteiskunta paheksuu ja se myös näkyy rikoslaissa. Näitä tekoja tulisi ehkä ajatella pikemminkin hyökkäyksinä järjestäytynyttä yhteiskuntaa vastaan kuin pahoinpitelyinä. Arvoisa puhemies, rohkenen lopuksi esittää ammattilaisten ja liittojen toiveen siitä, että sosiaali- ja terveysministeriö ja sisäministeriö käynnistäisivät yhteistyössä mahdollisimman pian ensihoidon ja pelastusalan työturvallisuuden parantamiseen tähtäävän kansallisen hankkeen, jossa muita toimia, kuten koulutusta, tilastointia, suojavarusteasioita, voitaisiin yhdessä pohtia ja viedä eteenpäin. Kiitos. Edustaja Kiuru. Arvoisa herra puhemies, jokaisella on oikeus elämään sekä henkilökohtaiseen vapauteen, koskemattomuuteen ja turvallisuuteen.
Ensihoitajat, palomiehet ja pelastuslaitosten sopimushenkilöstö työskentelevät kansalaisten ja yhteiskunnan turvallisuuden puolesta. Valitettavasti he kokevat työssään yhä useammin väkivallan uhkaa tai suoraa väkivaltaa. Ensihoitajista yli 90% kertoo kokeneensa työssään uhka- ja väkivaltatilanteita. Joka neljäs oli joutunut pahoinpitelyn kohteeksi. Sopimus palokuntalaisista 62% kertoo oman palokunnan yksikön tai itse henkilökohtaisesti kohdanneensa työssään väkivallan uhkaa. Näiden ammattilaisten tavoite on auttaminen ja ihmishenkien pelastaminen. Heidän arvokkaan työnsä vaarantaminen on hyökkäys apua tarvitsevia kohtaan. Se on hyökkäys auttajia kohtaan ja se on hyökkäys järjestäytynyttä yhteiskuntaa kohtaan. Kannatan edustaja Rantasen aloitetta. Olen sen myös allekirjoittanut. Muutos on tehtävä esitetyssä muodossaan tai osana laajempaa lainsäädännön tarkastelua. Vastaava muutos on tehty monissa muissa maissa. Joka vastustaa tai väkivaltaisesti vastustaa ensihoidollisessa tehtävässä toimivaa, on tuomittava vastaavalla tavalla kuin virkamiehen vastustamisesta tai väkivaltaisesta vastustamisesta on säädetty. Kiitos. Edustaja Tolvanen. Arvoisa herra puhemies, tämä aloite on erittäin kannatettava ja itse asiassa viime kaudella tätä yritettiin ja yritin saada jo eteenpäin, mutta oikeusministeriön virkamiehet silloin totesivat, että he eivät halua tehdä tällaista pistemäistä lainsäädäntöä, vaan hyvin paljon laajempaa. No ehkä näin on, mutta kyllä tämä asia nyt pitää saada hoidettua kuntoon tällä kaudella. Itse asiassa vuonna 2006, 14 vuotta sitten tässä läheisillä VR-makasiineilla käsittääkseni ensimmäistä kertaa kivitettiin palomiehiä ja pelastajia, toki poliiseja siinä sivussa, mutta myös pelastajia. Se oli minun mielestä semmoinen käänteentekevä juttu, tunnen tapauksen vähän liiankin hyvin. Ja nythän kaikkia viranomaisia, mutta myös ensihoitajia vastaan väkivalta on räjähdysmäisesti lisääntynyt, ja se ei ole todellakaan hyväksyttävää, koska he menevät auttamaan, eivät niin kuin poliisi monasti käyttämään pakkovaltaa ihmisiä vastaan. Pelastajat auttavat. Ja kriminalisointi on todella tärkeää. Se on eräs hyvä ennaltaestävä keino. Mutta täytyy muistaa, että se on vain yksi keino. Se pitää tehdä. Mutta sen lisäksi, niin kuin edustaja Rantanen täällä sanoi, pitää kiinnittää huomiota työturvallisuusvälineisiin, joihin on kiinnitetty, mutta ei riittävästi koulutukseen, ihan siihen, miten sijoittaudutaan tehtäväpaikoilla. Pitää opettaa lukemaan sen asiakkaan sanatonta viestintää, ja sitten kun jotain tapahtuu, pitää jälkihoitokin hoitaa. Tämä on kokonaispaketti, ja tähän pitää suhtautua vakavasti, ja tämä lakialoite on yksi keino siihen, ja se on hyvä lähtökohta. Kaiken kaikkiaan niin todella toivon, että me tiedämme, että yksittäisen kansanedustajan lakialoitteen menestymismahdollisuudet ovat hyvin vähäiset. Toivon, että hallitus ja oikeusministeri nyt ryhtyvät toimimaan ja tekevät mielellään vaikka tämän pistemäisen uudistuksen nopealla aikataululla ja tekevät sen laajemman uudistuksen sitten paljon myöhemmin, kun se vaatii aikaa. Siellä on lääkäreitä, sosiaaliviranomaisia, opettajia, monia muita, joiden on hyvä saada tämä sama suoja, mutta ensihoitajat tällä hetkellä ovat niitä, voi sanoa, hädänalaisimpia. Vastauspuheenvuoro, edustaja Kurvinen. Arvoisa herra puhemies, täällä tuli oppositiopuolue kokoomuksesta erittäin asiantunteva ja hyvä puheenvuoro edustaja Tolvaselta. Ajattelin ikään kuin hallituksen näkökulmasta tätä asiaa kommentoida. Haluan kiittää edustaja Rantasta aivan erinomaisesta lakialoitteesta ja olen sen ajatuksen kanssa täysin samaa mieltä ja olen jutellut paljon ensihoitajien kanssa ja olen jutellut myös muun hoitohenkilöstön edustajien kanssa ja myös tiedän pelastajien tilanteen. Ja on surullista se, että meidän yhteiskunta on kehittynyt sellaiseen pisteeseen, että syrjäytyminen ja vääränlainen auktoriteettien mureneminen ja ihmisiä auttavien henkilöiden kunnioituksen mureneminen on johtanut siihen, että väkivallan uhkaa on entistä enemmän hoitotyössä. Oikeusministeri ei tällä hetkellä ole paikalla, mutta voin omasta puolestani todeta, no niin, mutta hän ei ole nyt aitiossa, niin
Toivon, että oikeusministeri katsoisi tämän lakialoitteen, ja toivon, että hallitus tutkii, että voisiko tämän muutoksen tehdä, koska tämä olisi paikallaan ja se kuvastaisi yhteiskunnan arvoja näitä ihmisiä kohtaan. Edustaja Rantanen, vastauspuheenvuoro. Arvoisa puhemies, on hienoa, että tästä salista löytyy kannatusta tälle asialle, mutta kuten tässä on todettu omassa sekä edustaja Tolvasenkin puheenvuorossa, niin tämä lakiasia on yksi, mikä pitäisi saada nopeasti maaliin. Toinen olisi ihan vakavasti vetoan hallituspuolueisiin, että sisäministeriö, sosiaali- ja terveysministeriö perustaisivat tämän kansallisen hankkeen, jossa käydään läpi nämä suojavarusteasiat, tilastointiasiat ja koulutusasiat. Ne on erittäin tärkeitä myös tässä ennaltaehkäisevässä työssä. Ja toivoisin, että viette tätä viestiä omiin ryhmiinne. Vastauspuheenvuoro edustaja Huru. Vielä kun näyttää oikeusministeri ehkä olevan kuulolla, niin haluan todellakin tuoda tähän ammattilaisen näkökantaan, mihin edustaja Kurvinen viittasi. Olen 32 vuotta toiminut alalla palomiehenä ja sairaankuljettajana. Maailma todellakin on muuttunut. Jos ennen vanhaan niin sanotut kunnon juopot olivat ennalta arvattavia käytökseltään, on tämän päivän erinäköiset aineiden käyttäjät todellakin ennalta arvaamattomia, ja tämä lakialoite, mitä on jo aikaisemminkin esitetty, on todellakin suotavaa sen mennä maaliin asti. Kiitos. Vastauspuheenvuoro edustaja Myllykoski. Arvoisa herra puhemies, ei voi olla kannattamatta tätä lakialoitetta ja nähdä sitä tarpeellisena ja nopeassa tahdissa tehtävänä. En ainakaan tule vastaan äänestämään, jos tämä tänne saliin päätyisi mietintövaiheessa. Toivottavasti tässä kohtaa, vaikka edustamme erilaista poliittista suuntausta, niin tässä kohtaa en usko, että tässä salissa tulee sitä poliittista peliä. Ja ainakin minä haluan jo tässä kohtaa pestä käteni siitä, mutta toivon, että tämä olisi laajempaa, sillä tiedän henkilöitä, jotka ovat viranomaistoimituksessa pelastamassa lapsia huostaanottotilanteissa, missä on hyvin paljon mahdollinen juuri semmoinen aggressiivinen tilanne, että sen poliisin puukottamisesta se on seuraamuksia, mutta sen sosiaalityön tekijä, joka on virkatehtävässä, viranomaistehtävässä, niin hän on erilaisessa suojassa. Vastauspuheenvuoro edustaja Talvitie. Tämä lakialoite, edustaja Rantasen lakialoite, on todellakin kannatettava ja sen jatkon sitten ratkaisee tuolla lakivaliokunnassa käsittely, ja toivottavasti lakivaliokunta puheenjohtaja Meren johdolla ottaa sen käsittelyyn. Ja tietenkin on vain kyse yksittäisestä edustajan lakialoitteesta, mutta kuten tässä jo aikaisemmin todettiin, niin vetoan kyllä hallitukseen. Viime kaudella hallintovaliokunnassa näitä asioita sivuttiin ja on useammassa valiokunnassa varmasti sivuttu. Ja tilanne on, kuten edustaja Huru, edustaja Tolvanen toi esiin, on muuttunut. Ja se, että ennalta arvaamattomia tilanteita, ne on arkipäivää ympäri Suomen erilaisissa tilanteissa. On sitten hälytys ajoneuvolla, pelastusoperaatiot, lähdetään vanhusten taloon, kerrostaloon tai hyvin erilaisillekin paikoille, puhumattakaan mielenosoituksista ja muista. Ja toivottavasti lakialoite saa sen arvoisensa käsittelyn ja siihen myöskin saadaan ripeyttä asioihin eteenpäin viemiseen. Vielä vastauspuheenvuoro edustaja Merelle, sen jälkeen puhujalistaan. Arvoisa puhemies, asia tulee tosiaan meille lakivaliokuntaan, ja nyt kun kuuntelen täällä salissa ihmisiä, niin kaikki ylistävät tätä, mutta ihmettelen, että lakialoite on kuitenkin saanut vain 44 allekirjoitusta. Meillähän on eduskunnassa käytäntönä se, että jotta valiokunta ottaisi sen käsittelyyn, niin siinä tulisi olla 100 kansanedustajan allekirjoitus. Toki tästä voi valiokunta myös poiketa. Mutta nyt oikeastaan ehdotan edustaja Rantaselle, että keräisitte tämän yhtä mieltä olevan, täälläkin on varmaan 60 ihmistä, jos eivät kaikki ole allekirjoittaneet, niin kerätkää allekirjoitukset, niin pääsemme lakivaliokunnassa välittömästi tämän asian kimppuun. Niin minullakin on valiokunnan puheenjohtajana selkänoja todeta, että täällä on yli 100 nimeä, että ei täällä tunnu kukaan tätä vastustavan, mutta nimiä ei ole löytynyt siinä vaiheessa sitten. Ja nyt on mahdollisuus allekirjoittaa ne, keneltä puuttuu. Ja
takaisin puhujalistaan. Puheenvuoro edustaja Tynkkynen. Kiitos, arvoisa herra puhemies. Meidän täällä eduskunnassa on varmistettava, että ne ihmiset, jotka toimivat terveytemme turvaamiseksi, ovat itsekin turvassa. Me kansanedustajat olemme täällä eduskunnassa työssämme turvassa. Paksujen suojamuurien sisällä ja turvamiesten jatkuvassa valvonnassa. Ei meillä ole hätää. Täällä on liiankin helppo unohtaa, mitä ammattilaiset arjessaan kokevat. Kuvitellaan hetki itsemme ensihoitajan asemaan. Hälytys tulee. Ajat kaupungin lähiöön. Rivitalon piha näyttää sotkuiselta. Sinun tehtäväsi on mennä sisään, kun ulos tulee sekavasti käyttäytyvä nuori mies. Sisällä odottaa henkilö, jota tulisi auttaa, mutta hän käyttäytyy aineiden vaikutuksena selvästi uhkaavasti, vaikka onkin avun tarpeessa. Kuvittele, että autettava on fyysisesti sinua huomattavasti isompi ja voimakkaampi. Sinun kohdistuu uhka, mutta sinulla on velvollisuus auttaa häntä. Arvoisa puhemies, meidän on muutettava lakia niin, että se, joka käyttää tai uhkaa käyttää väkivaltaa ensihoidollisessa tehtävässä toimivaa henkilöä kohtaan, on tuomittava ensihoidollisessa tehtävässä toimivan henkilön väkivaltaista vastustamisesta vankeuteen vähintään 4 kuukaudeksi ja enintään 4 vuodeksi. Tällaisen lakimuutoksen me voimme nyt tehdä perussuomalaisten kansanedustaja Mari Rantasen jättämän lakialoitteen myötä. Vain 3 päivää sitten Tehy, Suomen ensihoitoalan liitto, Suomen palomiesliitto ja Suomen sopimuspalokuntien liitto julkaisivat kannanoton, jossa antoivat kaikki tukensa tälle lakialoitteelle. He tietävät, mistä puhuvat. He edustavat laaja-alaisesti ensihoidon kenttää. Ymmärrän, että hallituksella on paljon omia tärkeitä hankkeitaan maailmalla, mutta toivoisin, että näiden ensihoidon ja pelastusalan ammattilaisten hätä otettaisiin tosissaan ja priorisoitaisiin. Lakivaliokunnan jäsenenä annan tälle lakialoitteelle täyden tukeni. Edustaja Koponen. Arvoisa herra puhemies. Aloitteessa ehdotetaan lisättäväksi rikoslakiin uusi säännös ensihoidollisessa tehtävässä toimivan henkilön väkivaltaisesta vastustamisesta. Suhtaudun erittäin myönteisesti tähän lakialoitteeseen, sillä tämänhetkinen käytäntö asettaa ensihoidollisessa tehtävässä toimivan henkilöstön eriarvoiseen asemaan monen muun julkista tehtävää suorittavan toimijan kanssa. Ensihoitotyötä tekevän pahoinpitelystä rangaistaan tällä hetkellä vain pahoinpitelyrikoksena. Väkivallan ja uhkan kokemuksesta ensihoidon kentältä on kerätty runsaasti tietoa järjestöjen ja pelastuslaitosten toimesta. Suomen ensihoitoalan liitto toteutti vuonna 2018 kyselyn, johon vastanneista ensihoitajista yli 90% kertoi kokeneensa työssään uhka- ja väkivaltatilanteita, ja joka 4. oli joutunut pahoinpitelyn kohteeksi. Näiden tilanteiden kasvu on ollut vuosittain noin 15–25%. Eri järjestöt ovat ajaneet rikoslakiin muutosta jo usean vuoden ajan. Ensihoidon tehtävissä autetaan avun tarpeessa olevia hädänalaisia ihmisiä ja pelastetaan henkiä. On kohtuutonta, että heidän joutuessaan uhkailun ja väkivallan kohteeksi seurauksena on ainoastaan sakkoja. Arvoisa herra puhemies, rikoslakia muuttamalla meillä on mahdollisuus parantaa arvokasta työtä tekevien ensihoitajien turvallisuutta. Juuri työn arvostuksen kannalta olisi tärkeää, että ensihoitajiin kohdistuvasta väkivallasta annettavat rangaistukset saataisiin samalle viivalle virkamiehen väkivaltaisen vastustamisen kanssa. Myönnän vielä puheenvuoro edustaja Pelkoselle. Arvoisa herra puhemies, salissa on kuultu monia erittäin hyviä ja tärkeitä puheenvuoroja ja lämpimät kiitokset edustaja Rantaselle tästä tärkeästä aloitteesta. Ensihoidon ammattilaiset ovat niitä arkienkeleitä, jotka pitävät meidät tiukan paikan tullen hengissä. He eivät saa joutua tekemään vaativaa työtänsä peläten oman henkensä puolesta. Tilanne, jossa heidän pitää pystyä tekemään sekunneissa toisen ihmisen elämää suojaavia päätöksiä ja keskittyä tekemään työnsä hyvin, ei saa olla tilanne, jossa heidän pitää pelätä sitä, että mitä heille itselleen tulee tapahtumaan. Rikoslakia muuttamalla meillä on mahdollisuus antaa signaali, että arvostamme ensihoitohenkilöstön arvokasta työtä
ja haluamme muuttaa heihin kohdistuneen lisääntyneen väkivallan kulttuurin pysyvästi kunnioittavaksi kulttuuriksi, ja tähän asiaan on todellakin korkea aika saada muutos. Keskustelu ja asian käsittely keskeytetään. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 4.5. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietinnöt pannaan pöydälle 18. helmikuuta 2020 pidettävään täysistuntoon. Hyväksyttäneen. Mietinnöt pannaan pöydälle 18. helmikuuta 2020 pidettävään täysistuntoon. Eduskunnan seuraava täysistunto on tiistaina 18. helmikuuta kello 14. Tämä täysistunto on päättynyt.